No niin, jatketaan sitten. Eli seuraavaksi meillä tulee Anna ja hänet on ohjattu MARAK-kokoukseen perheneuvolasta. Ja meillä onkin täällä paikalla perheneuvolan työntekijä, joka on Annan kanssa täyttänyt MARAK-riskinarviointilomakkeen. Riskinarviointilomakkeelta on tullut 16 pistettä. Anna on kertonut lomakkeella, että puoliso on kuristanut hänet tajuttomaksi ja näitä tilanteita on ollut useampia. Lisäksi riskinarviointilomakkeelta on noussut henkinen väkivalta ja pakottamista erilaisiin seksuaalisiin tekoihin. Annalla on 2 lasta, 4- ja 6-vuotiaat, ja he ei ole onneksi ollut näissä kuristamistilanteissa läsnä. Tämä väkivallan tekijä on lasten isä ja Annan nykyinen kumppani, ja he asuu yhdessä vuokra-asunnossa. Annalla on alkanut nyt sitten kontakti perheneuvolaa reilu kuukausi sitten, ja lapset on käynyt lastenneuvolassa säännöllisesti kutsutuilla ajoilla. Perheneuvolasta on sitten tehty riskinarviointilomakkeen jälkeen lastensuojeluilmoitus, ja siellä on alkanut palvelutarpeen arviointi, ja muita palveluita ei tähän mennessä ole ollut. Mitäs muita tietoja on olemassa? Joo, lapset on tosiaan käyneet meillä kaikilla normaaleilla käynneillä ja kehitys on edennyt normaalisti. Käynneillä on mukana ollut äiti ja tämä väkivalta tuli meille ihan uutena asiana. Siitä ei ole neuvolassa ollut mitään puhetta. Että viimeisimmällä käynnillä äiti oli väsynyt ja vähäpuheinen, ja kotona oli ollut jotain riitaa. Joo, Annan asiakkuus on tullut meille nyt tosiaan noin kuukausi sitten ja silloin se tulosyy on ollut niin kuin väsyneisyys ja siinä on puhuttu tämmöisistä kommunikaatiovaikeuksista puolisoiden välillä ja lähdettiin sitten kartoittamaan, että onko tässä mahdollisesti kyseessä tämmöinen lähisuhdeväkivalta. Moi Anna, tuu vaan. Tuu vaan tähän. Tervetuloa MARAK-työryhmään. Mä oon Meri ja tämän työryhmän puheenjohtajana ja käydään vähän läpi, ketä muita meitä täällä on paikalla tänään. Moi, mä oon Matti. Mä oon rikosuhripäivystyksestä. Moi, mä oon Susanna ja mä työskentelen poliisina ennaltaestävän toiminnan ryhmässä. Me ollaan käyty läpi se sun riskinarviointilomake, eli tämä työryhmä on aika lailla kartalla tästä sun tilanteesta, mutta haluaisitko sä nyt lisätä jotain tämänhetkisestä tilanteesta tai kertoa jotain muuten? No, meillä on ollut aika kireetä nytten. Okei. Kertoisitko sä siitä vähän lisää? No, mä puhuin mun puolisolle siitä, että olen käynyt perheneuvolassa ja siitä, että se on väkivaltaa, mitä meillä on tapahtunut. Mutta ei se oikein ymmärtänyt sitä ja sitten se vaan suuttu ja alkoi raivoamaan. Olipa kurja vastaanotto tälle sun asialle siellä kotona. Mutta onneksi tämä kokous nyt tuli nopeasti. Voidaan yhdessä miettiä ratkaisuja tähän tilanteeseen ja pohtia yhteisesti eri asiantuntijoiden kanssa. Onko sulla jotain muuta vielä mielessä tai toiveita? No, oon mä eroa miettinyt. Ootko sä tästä eroajatuksesta puolison kanssa puhunut? No, kyllä me puhuttiin siitä just eilen, mutta sitten vaan tuli isompi riita ja mä oon kyllä miettinyt, että mä voisin tehdä rikosilmoituksen niistä kuristamisista, kun ei se muuten taju, että se on väärin, mutta mä kyllä pelottaa, että miten se reagoi. Haluatko sä apua sen rikosilmoituksen tekemisessä ja muussa? Me voitaisiin samalla miettiä lähestymiskiellon hakemista ja meiltä rikosuhripäivystyksestä saa vapaaehtoisen tukihenkilön koko tämän rikosprosessin ajaksi. Joo, se voisi olla ihan hyvä. En mä ole koskaan ennen joutunut tällaista tekemään.
korkea riski on nyt kyllä sillä, että väkivalta tulee uusiutumaan. Olen todella huolissani Annan ja lasten tilanteesta ja meillä onkin palvelutarpeen arviointi menossa. Lapsetkin ovat varmasti altistuneet sille henkiselle väkivallalle. Me tavataan vanhempia ja lapsia ja mietitään, että mitä tukea erityisesti lapset voisivat saada. Sekin on jo tietysti iso elämänmuutos lapsille, jos vanhemmat eroaa. Nyt kun Annalla on se perheneuvolan asiakkuus, voitaisiin miettiä, voisiko sitä kautta saada apua myös lapsille. No, ehdottomasti. Ja sähän voisit tulla vaikka alkuun lasten kanssa yhdessä näille käynneille. Minunkin mielestäni tuo tilanne kuulostaa kyllä sen verran kriisiytyneeltä, että pitäisikö sun Anna tulla lasten kanssa meille turvakodille? Ettei sattuisi noita tilanteita kotona enää. Eli nyt on sitten sovittu, että Anna tekee rikosilmoituksen näistä tapahtumista ja rikosuhripäivystyksen työntekijä lähtee sinne mukaan. Anna lähtee lasten kanssa turvakotiin. Lastensuojelun kanssa selvitellään sitten tämän turvakotijakson aikana niitä, että mitä palveluita lapset tarvitsevat turvakotijakson jälkeen. Perheneuvolassa voitaisiin tavata Annan lisäksi myös lapsia jatkossa, jos isä siihen suostuu. Ja lisäksi otetaan yhteyttä asumisneuvojaan ja aletaan miettiä äidille ja lapsille uutta asuntoa. Teille olikin tehty perheneuvolassa jo turvasuunnitelma, mutta mä mietin, että pitäisikö meidän nyt työryhmässä miettiä vielä sitä, kuinka te turvallisesti siirrytte sinne turvakotiin. No, mun miehellä on iltavuoro huomenna. Kävisikö se? Kuulostaa hyvältä. Muistahan ottaa mukaan omat ja lasten henkilökohtaiset tavarat ja mahdolliset lääkkeet. Sopisiko sulle, Anna, jos me vielä seuraavassa MARAK-työryhmässä palattaisiin tähän sun asiaan? Silloin sun ei tarvitse olla itse täällä paikalla, mutta voitte sitten oman työntekijän kanssa käydä läpi sun näkemyksiä siitä, että onko nämä suunnitelmat toteutunut ja se tilanne lähtenyt paranemaan. Kyllä se mulle sopii. Joo. Ja muista, että tänne pääsee aina takaisin. Tämä ei ole mikään yksittäinen kerta. Jos nyt sattuisi niin, että väkivalta jatkuu tai tämä suunnitelma ei jostain syystä nyt toteudukaan. Kiitos tosi paljon, että sä tulit tänne työryhmään. Se oli varmasti tosi vaikeaa ja me toivotaan, että sun tilanne lähtee tästä paranemaan.